Johanneksen evankeliumin 6. luvun alussa kerrotaan ruokkimisihme. Ja tässä on kartta, jossa on Genesaretin järvi. Missä tämä tapahtui, sitä ei ihan varmuudella tiedetä, mutta todennäköisesti täällä järven itärannalla. Ja siellä Jeesus teki tämän ruokkimisihmeen. Hänhän teki niitä kaiken kaikkiaan 2 kertaa. Tämä on erikoinen kertomus, koska valtava kansanjoukko, tuhansia ihmisiä on paikalla, tulee nälkä, niillä ei ole ruokaa. Ja Jeesus sanoo, antakaa te heille syödä. Ja opetuslapset kysyvät, että mistä ihmeestä, meillähän täytyisi olla täällä rekkakuormallisia ruokia. He ikään kuin sanovat, jotta voisittaisiin kaikki ruokkia. Ja silloin Jeesus sanoo tämän lauseen, että, tai siis siellä tuo Andreas tuo Jeesukselle pojan, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa. Ja silloin Jeesus siunaa nämä ja kaikille riittää. Ihmeellinen kertomus, jonka sanoma on vähintäänkin se, että tuo Jeesukselle omat vähäiset lahjasi, Jeesus siunaa ne ja niistä riittää monille. Jeesuksen käsissä sinun vähätkin eväsi muuttuvat siunaukseksi. Mutta sitten seuraavassa kertomuksessa lähdetään myrskyyn, eli siis merelle ja nyt siis jonnekin tänne keskelle Genesaretin järveä. Ja tämä järvihän on mittasuhteeltaan semmoinen, että se on näin päin suunnilleen 15 kilometriä ja näin päin noin 20 kilometriä, joten aika suuri järvi ilman yhtään saarta. Ja kun siellä nousee kova myrsky, niin kokeneetkin kalastajat ovat helisemässä. Silloin Jeesus, joka ei ollut veneessä, lähti kävelemään vettä pitkin. Seuraava ihmetteko. Veneen luokse. Opetuslapset pelästyivät totta kai, koska aalloilla kävelee joku. Mutta Jeesus sanoo, minä tässä olen, älkää pelätkö. Minä tässä olen, älkää pelätkö. Jeesus sanoo itse asiassa, minä olen, joka on Jumalan pyhä nimi, jota ei tavallisesti saanut lausua ääneen. Silloin he tunnistavat, tämähän on Jeesus. Ja näin Jeesus tyynnyttää myrskyn ja he pääsevät rauhallisesti satamaan. Jeesus tulee elämämme myrskyyn silloin, kun hätä on suuri. Hän tulee lähelle ja saamme uskoa, että häneltä tulee apu myöskin myrskymme tyynnyttämiseen. Kansanjoukko on kulkenut toiselle rannalle, täältä ympäri tänne pohjoisrannalle. Ja siellä Jeesus ja opetuslapset tulevat sinne. Ja kansa haluaa lisää leipää. No, ymmärrettävää. Tietenkin se oli valtava asia, että kansa tuli ruokituksi. Leipäähän ihmiset haluavat ja tarvitsevat. Ymmärrettävää. Mutta Jeesus alkaa pitää puhetta, joka on aika ihmeellinen puhe. Ihmiset eivät ymmärrä siitä kyllä yhtään mitään. Nimittäin Jeesus sanoo, minä olen elämän leipä. Ihmiset ajattelevat, että ei voi olla, ei häntä voi syödä. Mutta Jeesus tekee asian, jos mahdollista, vielä vaikeammaksi. Ja sanoo jopa näin, se on jakeessa 53. Totisesti, ellette syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertaan, teillä ei ole elämää. Siis hän väittää olevansa elämän leipä. Kukaan ei käsitä, eikä voikaan käsittää. Me, jotka luemme Johanneksen evankeliumia, me tiedämme kyllä, mistä on kysymys tai voimme tietää. Nimittäin Johanneksen evankeliumissa ei ole lainkaan ehtoollisen asetussanoja niin kuin muissa evankeliumeissa. Ja siksi oikeastaan tämä teksti on Johanneksen evankeliumin ehtoollisteksti. Kirjoitan tähän HPE, joka tarkoittaa Herran pyhä ehtoollinen. Tämä muistuttaa siitä. Mutta opetuslapsetkin hämmentyvät. Ja täällä sanotaan jakeessa 60, ihmiset sanovat sietämätöntä puhetta,
kuka voi kuunnella tuollaista? Ja niin, yksi ja toinen lähtee pois ja lopulta siihen jää vain pieni joukko, Jeesuksen lähimmät. Heiltä Jeesus kysyy, aiotteko tekin lähteä? Tähän Pietari vastaa nämä legendaariset sanansa. Herra, kenen luo me menisimme? Sinulla on ikuisen elämän sanat. Ajattelen mielestäni, että ei Pietarikaan varmaan ymmärtänyt, mitä Jeesus puhui. Mutta sitten hän ajatteli, että mikä olisi vaihtoehto Jeesukselle? Jos lähtisimme pois, kuka meitä sitten auttaisi? Emme ymmärrä, Jeesus, aina sinua, mutta emme lähde pois. Sillä sinulla on ikuisen elämän sanat. Näillä sanoilla päästään taivaaseen.